Suomalaisen kokoonpano Pärssisen kokoonpano jälleen ja sitten kiekko repussa ensimmäistä kertaa. Näin tämä nuori kolmikko lyö kiekon häkkiin ja Suomi siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Se tulee kuin salama kirkkaalta taivalta ja maalitekijänä Patrik Puisto, joka mättää kiekon komeasti maaliin. Merellä jälleen, sitten Pesonen, sieltä tulee sitten jo Pärssinen kentälle ja Pärssinen pyöräyttää itsensä vapaaseen paikkaan, tarjoaa loistavaa sinne teidän kautta. Mikä maali! Näin iskee Leijonat KT0 ja nuori osasto näyttää mallia. Siitä tulee komea hyökkäys ja siitä Juuso Pärssinen viimeistelee Suomelle 2-0. Paikkaa siinä keskustassa ja Teräväinen kovan luokan maalintekijä nostaa! Mieletön määrä miehiä, niin paljon kuin vaan laki sallii. Lehtosen vuoro seuraavana. Sitten tulee maali. Kyllä. Sitten tulee Eeli Tolvasen kavennusmaali. Sieltä haetaan sitten seuraava paikka tuosta. Se tulee sitten. Kestääkö se tämän Suomen vyöryn? Sitten on Pärssinen vuoro seuraavana. Juuso Pärssinen uittaa. Jatkoajalla 3-2. Ja viivalla on paikkaa ja sitten tullaan seuraavaan tilanteeseen ja sitten haetaan, jo siellä on jo ruotsalaispelaajia pitkin ja poikin ja siellä on! Kyllä! Näin se menee ja katsotaan nyt sitten jälleen minkälaiset talkoot siellä on. Ja sitten Pesonen liukuu maalin edustallista, tulee Lehtosen veto ja sitten menee näin numero 1 Suomelle. Ja nyt sitten nopeasti jälleen tuo Lehtoselle, Lehtonen paukuttaa ja 2-0, kyllä! Ja sitten Saarijärvi yksin läpi ja noin! Kyllä, toimii! Teräväinen, joka tekee valtavan määrän töitä ja tarjoaa tuohon Tolvaselle. Merellä antaa hienon passin ja olipa todella komea maali. Teräväinen omalla paikallaan ja näkee hienosti nuo tilanteet ja sinne menee. Slovenia on pistetty polvilleen aivan täydellisesti ja joukkueella kyllä kestää varmasti iät ja ajat. Ja Tolvanen räppää. Vaan tulisiko se sitten alivoima maali? Olehan sieltä! Jälleen Teräväinen tarjoaa. Matipalo odottelee valmiina siinä jälleen mailansa kanssa. Sitten antaa Teräväinen jälleen. Kyllä tämä on melko pauke. Hämeenaho keskustaan. Ja sitten hyvä chippi. Ja siellä on! Kyllä! Siellä on Patrik Puistola maalin edustalla ja näin. Lehtonen tulee tuohon, levittää viivalle. Ja koska alkaa se tykki puhua. Teräväinen, Lehtonen ja siellä on! Suomen joukkueen kapteeni Mikko Lehtonen tällä Teräväisen syötöstä. Sitten seuraavaa yritystä. Siinä voisi kyllä vetääkin ehdottomasti ilman sen suurimpia murheita. Ja siellä on! Patrik Puistola iskee yhteen. Näin se pitää tehdä. Patrik Puistola, joka tässä tällä ensimmäisen kerran. Ja siellä on! Puistola uittaa sieltä Lorin jalkojen välistä. Nyt Tolvanen pistähän sitten verkot Tötterölle ja Tolvanen. Sieltä kuuluu suhaus ja kihaus. Tulee loistava paikka ja sieltä kun helähtää ensimmäistä kertaa Patrik Puistola pääsee hienoon tilanteeseen. Siinä jälleen pelattiin, Hämeenaho pelaa hienosti kuvion ja jatkaa vielä loppuun saakka. Pärssinen painaa perään. On ollut hieno kyllä katsella tämän kolmikon peliä. Saarijärvi ja Saarijärvi tälle. Ja sieltä tulee ohjuri sitä maalin edustalta. Ja näissä käyttää jälleen. Siellä Lehtonen leikkaa sinne oikealle puolelle uudelleen. Sieltä käyttää Järvinen jälleen vahvaa. Hyvää nopeutta ja antaa kertaa kaikki sen hienon passin. Ja katsokaa kun tämä kaveri puhaltaa. Ei vieläkään löydy, mutta kärsivällisyyttä tuntuu löytyvän. Schweiman torjuu! Ja sitten seuraava paikka tulee ja kiekko on repussa. Kyllä! Eeli Tolvanen kiskaisen sieltä. Ja on yllättävän passiivinen tällä hetkellä. Lehtonen tulee keskustaan. Teräväinen ja antaa Eelon syötön. Ja siellä lepää. Ja käyttää tuonne ja sitten pääsee Lehtonen tälläämään. Antaa vielä tuohon keskustaan aivan turhaan. Ja Yhdysvallat lyö tuonne 5-2.